Eleniasta on tosi helppo olla ylpeä. Täällä ei ole pelkästään sanoja, täällä on myös tekoja. Ollaan innovatiivisia ja tavallaan ollaan kehityksen kärjessä. Pystytään tekemään asioita, mitä muut vielä miettii tai ei ole edes miettineet. Mitä asioita ihan koko yhteiskunnan kannalta. Me ollaan semmoinen suunnannäyttäjä energia-alalla. Mä olen ylpeä Eleniasta, koska se työllistää tosi monia ihmisiä Suomen maassa ja sähköistää tärkeitä käyttöpaikkoja, esimerkiksi yhteiskuntakriittisiä kohteita. Koko toimialan kehitys ollaan siinäkin vahvasti mukana. On helppo olla ylpeä. Mulle työ Eleniassa on tosi merkityksellistä sen takia, koska mä saan toteuttaa semmosia omia näkemyksiä projekteissa ja palveluissa, mitä sitten asiakkaalle julkistetaan. Mun merkityksellinen hetki Elenialla oli Jari-myrsky ehdottomasti. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä pääsin suurhäiriötehtäviin. Kootaan se valtava koneisto yhteen ja siellä lähdetään miettimään, että miten ne sähköt palautetaan niin, että se on turvallista myös kumppaneille tehdä sitä työtä. Ja kaikki tekee pitkää päivää ja sitten mietitään uusia toimintapoja. Otetaan ihan tuolle lennosta käyttöön. Siinä oli kyllä hieno olla mukana. Elämää sähköistämässä tarkoittaa asiakkaan näkökulmasta sitä, että Elenia on tosi tärkeässä roolissa sujuvoittamassa sitä asiakkaan uutta sähköistä arkea. Kyllähän me sähköä tarvitaan ihan joka tilanteessa. Elenian tulevaisuus on luotettava ja helposti lähestyttävä. Edelleenkin rohkea, uskalletaan tehdä uusia palveluita asiakkaille. Asiakaslähtöinen, valoisa ja ystävällinen. Aito, rehellinen, luotettava ja että ollaan edelleen siellä asiakkaiden arjessa. Yhä toimitusvarmempi ja me ollaan yhä se suunnannäyttäjä energia-alalla muille yhtiöille.